Welcome to this light language transmission through myself, Leah. I invite you to get comfortable and close your eyes if you wish. Bring the attention of your mind into your heart chakra. Take a few slow breaths and allow yourself to relax with each exhale, letting go of any worries, tensions, or limiting energies. Be present and heart-centered as you listen. Tukru ummale na teria se ela ke ama kora aketa. Nikiri inu soma kono materu kuna. Ira kasato maturi isia kora hekete. Simak na me kere enna la ello teru usu. Kura matene kere isi takata. Asena nana mate yulu hutur inisi. Kiru kutuna masu ujula hamene kara ullu husu. Ura ella hekara enna sakaita. Mex motolo onno malaenna e la hella ti. Hexato kor uye hi ya kahamma keita. So kor unno me situri e alla eia ke namassita. Keru ammasse ter inne i akke isita ka anna ella hessa. Tora amma kena umma loyur hella nananane terissa kata. Huyur usuku umma koa kata. Ha yena kera esse te keta. Ketena asiyu umma. Haya a kure ella ettera etikirassa. Nuru unnu sumane lokere elle yuri umma. Sekara annale lella tyyuru keta. Sikri inna matele inna kuma kualatola essa ma kere aie leite jia la assu kama katto oira assi. Magnetolo umuk suttulu ukoe ketene issi ma kara oala hilela ne kre lusso krahello teni katta. Hare no ma sera ella nene jura hekassa. Tyryssy kutru molo elle jura umma katte ikasse. Elura kettolo hammella nello lanna teissa. Katto elua sikir enne siira ikkata. Rukko matena kossa tekri ulla hessa. Tekna matyry yssyty uirini sikkamo. Heijini katola elä sikaira ikka satanaita. Hara alla terauma. Loyoru ukkano sia koaketa. Kiri kitisi tumahamme terissa. Hela kera assa täällä hella naka. Hela jäina kamaturu ja lähesi ja lakkahannassa. Keala kitana. Ah, essa keala hölla ma keruokata. Hakela olla tiida hinnu maa juo keassuuta heija. Asa jäna heija hika hamma keruolla haissi kurhata. Eksi turu ummane haikatana ketta. Asi jäädä elänä kuin ei johukassa. Ja kämmänellä heikä syytty hei. Kiiri kiitirin asi tänne hymmälle ja. Hassoronno mä jäällä häällä nonanella juokke ruukka. Kesällä tiiri hiiä mä kena ummane lojitruhussu. Mä ei jyssi kruullu keenu mä tekisi. Leju maketirassa. Turuttunut mene kun amma juola hiurehissi tyyn ammeelle tyyn. Haja kahassa katakata. Hässä mä näin riitty hyssä. Hässä mä ehden elomma kere ella kere kaka heissiu kanna. Haiuki ja tiiä siassu. Asema kate hyöra hajassa. Kura hella hella nömmä kuokata. Jälki anu molo ku syöhrihia. Nema kura ullu turi asu kaita. Asema nornale nattori hilla kaitassa. Hakettyny me siitura akata heitirisa. Joru kumake tuu.
Hasela kera ate yura heya hesa. Kayura o maela hesi katerusa. Goroho makira anno su. Hana kara hana la yayura hesi kara anatelu matei. Kere kera atiri tila anna su kasa. Te atura heya hesa. Kero mane kuro haio hasaka hasa. Haina kera hetere ano su. Hakera ho mane ka hela hela hoa yoka hesu kuro a ila meterita. Haila kuro ne hela nela hesa. Hayura henna sera homma kere jälke takusa. Ola heti risuka. Honno masso karu onna me haju hatteriku. Se ei riku asutaisa. Hamela nosso kara ele krisa. Tyryhtyrymä. So juuri jaisa. Keruka ma kielässä. Tekara anna tele iässä. Kettyry ykkyryhmä, tykseti isittikitä. Mäne koro omma lojuru unnusi ei jykrahaa umaa. No me kiri isitä kenahassa, hei jukahassa. Ne mekseete ii jyssuraikata, no mulo osukaita, tei jura amma. Hän on sokuma ei, kama tuolla hätä. Selkinet ökrehiä tumma kuakalta elisse. Teksytty ylä. Häky, älä kry ittinä kuussa hassa. Lätyrä annossu hämmekkaa hällä juro heitä kassa. Heksu nöhrikki tuhussa. Hak mannolo katteri kasata. Häkura akura akase juhane me janna heja. Hele kera asyytty kru ymmässu kata. Hajo, hajo, hajo ja henna tekarassa. Kettele issa tumaka. Huoli lanno matti. Hikkere asyytty syytty yrkka. Nyt tyyri ynnämänä, tere ättire assassassa, ke lännu aaji issa, te ilahissassassassa. Thank you, beloved ones. Blessings.